Moi! Moi! Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu. Tästä tulee Ellavaseen. Joo, innolla odotetaan. Eli tytöthän on jo saapunut paikalle. Hyvä, että kaikki pääsi maan äärestä tänne. Se, minkä takia me ollaan tänään täällä Rohdosalalla, on se, että Lauri opastaa teitä ihon puhdistuksessa ja sitten siinä, että miten se saadaan se oma iho oikeasti loistamaan kuulaana ja terveenä ja freessinä. Tervehdys! Mä oon Lauri Sarvi, mä oon erikoiskosmetologi, Ellavaseen tuotevastaava kouluttaja täällä Rohdosalassa ja mä kerron teille nyt kuinka hoitaa ihoa oikein, eli ihon hoidon A ja O. Ja lähdetään puhdistuksesta liikkeelle. Mutta ennen kuin me lähdetään putsaukseen, niin mä esittelen teille tämän upean Ellavaseen-brändin suoraan Ranskasta. Se on yksi Suomen tärkeimmistä ammattikosmetiikan aarteista, eli sitä myy vaan ainoastaan kauneushoitolat ympäri Suomessa. Alright. Ensimmäinen tuote, mikä lähtee kiertoon, on Demakian Sils. Tämä on silmämeikin ja huulimeikin poistobalsami. Ja tämä on semmoinen tuote, mikä lähtee ihan kaiken tyyppinen silmä- ja huulimeikki pois. Mutta tosissaan tänään otetaan vaan huulimeikki pois. Tämä on hajusteeton, tämä on hellävarainen ja poistaa tosi pehmeästi sieltä huulista meikki pois. Eli laittakaa se tämmöinen pieni niin kuin suolapähkinän kokoinen määrä sinne sormiin ja muuttakaa se tämmöisestä balsamimaisesta öljyksi. Ja sen jälkeen te voitte lähteä kevyesti emulkoimaan ja pyörittelemään sormilla niitä huulia. Pyöritätte niin kauan, että se meikki irtoaa sieltä huulista. Ja te huomaatte siinä vaiheessa, kun se irtoaa sieltä huulista, niin te voitte lähteä ottamaan vanuilla, aina yksi vanu per tyttö, ja sen jälkeen pyyhkiä kostutetulla vanulla sen huulimeikin sieltä pois. Siis tosi kivan tuntunen, mutta onhan tää vähän hassun näköistä. Hyvältä. Tää on tehokasta. Ellavase on kehittänyt siis kolmivaiheisen meikin poiston rituaalin, joka on hyvin tärkeää, jotta me saadaan se iho puhtaaksi. Ensimmäinen askel Ellavaseen puhdistuksessa on silmämeikki pois ja tietysti huulimeikki pois, meikki pois, iho syväpuhtaaksi ja kasvovesi. Eli 3 kokonaisvaltaista vaihetta. Ja nyt meidän on tarkoitus lähteä poistamaan sieltä iholta meikki Ellavaseen meikin pohjustustuotteena. Eli siellä on ensimmäisenä tuotteena Lehdessoin Demakian, joka tulee sitten löytymään teidän kaikkien sieltä niin sanotusta meikkipakeista, eli sitten joka ilta poistatte ne meikit oikeaoppisesti. Te otatte sitä pari pumppausta käsiin, näin, se on tämmöistä maitomaista, puhdistusemulsioksi kutsuttua, ja se hierotaan käsiin, ja sen jälkeen lähdetään emulkoimaan, pyörittelemään kasvoja niin kauan, että meikki sieltä mukavasti irtoaa. Ja sen jälkeen... Tässä ei kuitenkaan liian vahva tuoksu. Eikö tää ole tosi miellyttävää? Eikä tää edes kirvelettää. Sitten mä oon ajatellut teille, kun mä oon koonnut teille nuo tuotteet kotiin, niin mä oon ottanut teille hajusteettavan version, että jos teillä on allergisuuksia ja herkkyyksiä, niin se sopii varmasti kaikille. Jee. Tosi joo. Kenelläkään ei kiristä tässä vaiheessa? Ei, se yleensä tulee se punotus sillä, Joo, ei silmät ole näkyy mitään. ihan punaisena, mutta nyt ei niinku ole sitä. Ei oo mitään. Puhdistuksen toinen vaihe on syvä puhdistus, joka tehdään aina, vaikka meikinkin olisi ottanut pois. Ellavase on aina kunnioittanut ihoa ja sanokin aina, että iho pitää kohdella kuin hienonta silkkiä, joten siitä syystä iho pitää myös saada hellävaraisesti putipuhtaaksi, kun sitä ruvetaan sitten hoitamaan niillä oikeilla hoitoaineilla. Seuraava tuote on Musselin de Crème Nettoyant. Kauhean pitkiä ranskalaisia nimiä, mutta voit sanoa musselinen. Se toimii siten, eli taas pähkinänkokoinen määrä, otetaan tätä tuotetta sormiin, mä lainaan sulta vähän vettä. Muutetaan se vaahdoksi. Tehdään tämmöinen musselinen vaahto ja sen jälkeen lähdetään työstämään kasvoilla. Tehdään syvä puhdistus. Ja sen jälkeen vaan kasvoille. Kuinka moni kärsii mustapäistä? Kaikki kauheita ihomatoja, miksi niitä sanotaan? Ammattilaiset kutsuu niitä komedoiksi. Paljon työtä. Komedo. Kutsutaan mekin komedoiksi niitä. Ellavase on kehittänyt Savon Crème-nimisen kuorintavoitteen, joka on mustapää-giljotiini. Eli tää on nyt teidän semmonen, joka kulkee aina mukana mykkireissulla, keikoilla, ihan missä vaan. Ja aina ne meikkejä, kun pitää se T-alue, otsa, nenä, leuka saada kuntoon, niin tehkää tää. Tän voi tehdä vaikka parikin kertaa viikossa, 3 kertaa viikossa. Tää on vähän semmonen mikrohiontamainen kuorinta sinne teille. Oli ehkäpä aknearpia, niin sinne teette semmoisen minuutin mittaisen kitkakäsittelyn, eli
käsittelette niin kauan, että se iho tasoittuu ja kuollut ihosolukko irtoaa. Tämän voi myös tehdä koko kasvoille, jos on siellä niitä arpia, mutta erityisesti niille alueille, missä on ongelmakohtia, epätasaisuutta, niitä komendoja, eli mustapäitä, tai sitten siellä, missä on esimerkiksi jotakin ryhelmää. Mutta kasvovesi, meillä on aivan ainutlaatuinen vesimäinen seos, jossa on hoitavia ainesosia, se pehmentää, raikastaa ja virkistää. Eli tätä voitte annostella muutamia tämmöisiä, voitte kääntää, ottaa tämän korkin ja kääntää pari pisaraa siihen, sillä että se kastuu mukavasti se vanulappu. Ja pyyhkiä täysin kasvu pariin otteeseen. Haluan väärässä järjestyksessä. Ihanasti viilentää. Viilentää ainakin näissä valoissa. Joo, kyllä. Elavasen Crème Tomate Original näki päivävalon vuonna 1936. Madame Basen muisti, kuinka lapsuudessaan naiset villeapelloilla haakas tomaatin kahtia ja hiero sen tomaatin hedelmälihan poskipäille. Eli se oli käytännössä siihen ennenaikainen aurinkosuoja luonnollisesti. Tomaatin alfa-hydroksidihapot kirkastaa, virkistää ihoa ja stimuloi sitä ihon toimintaa. Siitä syystä Elapassa on kehittänyt tomaattivoiteen. Siellä on luontaista aurinkosuojaa. Se antaa kaikille teille heleyttä, se raikastaa ja virkistää ja samalla suojaa sitä ihoa. Tosi hyvä tää Elabas. Tää on tosi hyvä iholle. Mullakin atooppinen ihottuma. Tää toimii tosi hyvin tää. Tosi miellyttävä. Joo. Ei yhtään sellainen kuiva ja koppurainen. Tosi rauhallinen iho. Ei tunnu yhtään silleen, että ois poistanut meikkiä. Niinku hyvällä tavalla.